olla eri sanamaa, että mitä alkaa saman paketlistin. Tosiaan älkää kysyä, mikä tämä valaistus on. Ja aika moni asia liittyy planeettiin, eli oo yökylä sinun kaverin kanssa, oo yökylässä planeetin kanssa, oo kavereiden kanssa, syö veginakki, käy joka päivä, siis ei joka päivä, joka viikko uimassa, syö joka päivä jäätelöä. Sitten seuraava oli käy jossain reissussa. Ja sitten oli myös kuva video planeetin kanssa ja kuva video kaverin kanssa. Joo. Siinä ne oli, mutta ei mulla ollut muuta. Moi moi!